Hyvät kuulijat, haluan kysyä kuten isäni. Minkä takia poliisit pidätti metsässä riehuneen miehen? Minkä takia miehen ei annettu riehua metsässä? Osmo, hei. Mitä? Miten sä oot noin hirveässä Flanaganissa? No minä olen juonut keskiolutta meidän yhtiömme kuppilan baarissa koko päivä. Miten niin? Eihän sieltä saas Gepardi. No sepä siinä juuri onkin, kun pitää omat pilsnerit sinne kuljettaa salaa ja sitten liimailla etiketit erikseen ja juoda niitä hissukseen humaltumatta. Mutta ethän sä... Tottahan se nyt daju hyppää, jos se on... Ei se etiketti siihen mitään vaikuta. Ei voi. Ei. Ja sit tois veijaa toi ääni, kun sun ei pysy hauli pystyssä. Pistä Elvistä tulemaan ässy siitä nyt kovasti. Anna palaa paukkua. Kattosaa. Tusinaa.